Hei kaikki, tää on mun suomenkielinen kanava. Mulla on enkunkielinen kanava, jonne mä teen enkunkielisiä videoita. Mutta se ei oo tän videon pointti, vaan mä esittelen itteni tässä videossa. Mun nimi on Mikuel. Mikuel Tapani Ojala. Mä oon melkein 15, mä täytän syyskuussa 15. Ja ajattelin, että mä kokeilen vähän suomenkielistä videota, koska nyt mulla on ainakin 2 kanavaa ja mä haluan kokeilua vähän tästä. Ja anyways, mä pelaan tämmöstä peliä kuin Combat Master tällä hetkellä. Mä pelaan myös Fortia, CS:GOta. No mitäs muita näitä on? Robloxista esimerkiksi Nikosnekkossa ja tämmösiä pelejä. Ja tosiaan se on niinku mitä mä teen. Okei. Selvä. Good luck. Tosiaan mä pelaan tosi helpolla modella, koska mä en jo jaksa tekemään mitään kauhean ihmeellistä. Tosiaan kun mä kuvaan tän, niin se on melkein keskiyö. Niin mulla on aika vähän energiaa. Mutta niin. Oh my... Move out. Meinasin sanoa oh my god, mutta en sanonutkaan, koska en halua kuulostaa yhdelle tutulle jutulle. Taas mun kontrollit on ready. Luodaan. Sori, mä oon tällainen vähän kumpaaja, että mä vähän ja ihmeääniä, kun mä en osaakaan sanoa jotain jostain syystä. Vaikka mä tiedän miten se sanotaan, niin mä oon yhtäkkiä vaan lääkytä jotain paskaa. Ja mä oon täysin suomalainen, eli mun pitäis osata, mutta mä en jostain syystä siltikään osaa. Vahinkoja sattuu mestarillekin ja nyt mä vaan mä oon ihan boomeri, kun selitän tuota paskaa. Mutta mä en kyllä oo mikään boomeri, koska mä oon liian nuori ollakseen. Mitä vittua mä teen? En tiedä onko mä edes hyvä tässä pelissä teidän mielestä, mutta on omasta mielestäni yllätin itteni tän videon kohdalla. Eikä se on kun mulla on niin kovat paineet, niin mä unohdan feilata. Tosiaan tää matsi mä pelaan taas, koska no tää on esittelyvideo, mutta tosiaan jatkossa mä alan postaamaan muitakin pelejä. Ja tosiaan niitä pelejäkin voi ehdotella. Aina voin kokeilla uusia pelejä. Tää vaan katsoa kuinka paljon koneella on tilaa silloinkin. No niin, tässä oli tämä video. Ehkä tilaat, kommentoi niitä uusia pelejä, mitä voit kokeilla. Ja en mä tiedä. Kai se on vaan moikka tältä kertaa. Moi!